kaikille, mun nimi on Vepoblades ja tänään mulla on todella hullu video teille, joten heti ennen kuin aloitamme, kaikki käy tykkäämässä videosta. Ja siis pitää olla tilannut kanava, että tämä toimii. Ja siis asia on, mitä me nyt tehdään, on se, että tää on tämmönen Steam Wallet Hack, eli miten saada rahaa Steam-lompakkoon ilmaiseksi. Kuvitelkaa, aika hullua. Ja siis maksimimäärä on 100. Ja siis tää on semmonen valkkodi. Ja mä näytän miten se toimii. Niin ja siis normaalisti ilman mun applikaatiota, minkä mä oon tehnyt. Ja siis jos ei olisi, niin se tarvitsisi semmoisen surveen, missä pitää osallistua johonkin kilpailuun. Mutta semmosesta me ei tykätä, niin sen takia milloin on tämä minun sovellus, millä se toimii. Mutta nyt mennään suoraan videoon, niin aluksi mennään sivustolle. Se tulee mä oon naamioinut tän Winrariksi, koska mä haluan tän vaan mun tilaajille. Vaan. Tähän tulee englanninkieliset tekstitykset. Tai sitten voi seurata vaan, mutta näin voidaan aloittaa lataamalla Winrar. No niin, jos kaikilla on mennyt oikein, niin te ootte saanut tämmösen. Ja sit näytä kansiossa. Ja sitten painetaan tästä, mennään Properties ja painetaan OK. Nyt se on toiminnassa. Ja näin voi mennä suoraan Steamiin. Ja siis tää on siis ei nyt Steamiin, vaan näytä kohta. Tämänkin paikan linkki tulee descriptioniin, mikä se on. Ja siis tämä on Steam Gift Card, mutta siis tässä on tämmönen survey, niin sen takia menemme 100, sitten me painamme. Joo, älkää välittäkää. Toi on tämmönen huijus. Toi kaikille rauhassa, toi ei tule muille. Se tulee vaan mulle. Setting for Steam Gift Card. Noniin, nyt se on tehty ja mennään Steamiin. Ja näin menemme sitten tänne. Tilitiedot. Ja sitten näette, että tässä on 20 senttiä. Ja siis nyt te käytte hetkeksi pois täältä. No niin, nyt kun ollaan tullut takaisin, kaikki näkee. Mahtavaa, siellä on 100 euroa, 20 senttiä. Näin näytettiin, kuinka saada ilmeistä Steam-rahaa. Joten kiitos katsoit tämän videon. Kaikki painamassa sitä tykkäysnappia. Video oli hyvä ja se oli se. Moi moi moi.